tämmönen erittäin lyhyt oppimäärä sit siitä, miten tällä koneella pitää laskeuta, mutta sitten tämä automaattijarrutusta vielä päälle. Niin tietysti yritän tuoda koneen keskelle kiitorataa oikeita liukupolkua pitkin ja aika semmoisella pienillä impulsseilla voit korjata. Eli tuolla Airbusin tehtaalla ne sanoikin, että ei saa tehdä majoneesia niillä ohjassa, koska sillä helposti rupeaa heiluttamaan liikaa. Kone menee ihan suoraan sitä lentorataa, mihin se on säädetty, ja jos siihen haluaa muutoksen, niin pieni impulssi riittää, ja sitten kone jatkaa sinne päin, mihin se on asetettu edellisen kerran. Meillä on radiokorkeusmittari, joka kertoo korkeuksia, mutta siinä kohtaa, kun kuuluu 50, niin siinä kohtaa voit yhdellä liikkeellä clocks tuoda saman tien tehovivun täysin taakse. Ja ihan heti kohta siihen perään, niin pikkasen kiristää, tuoda stickiä taaksepäin, nokkaa nostaa pari kolme astetta ylöspäin. Siinä olisi oikein ystävä. Nyt kun ollaan ekoa kertaa tällä koneella liikkeellä, niin jos osut kiitotiehen, niin se on jo hyvä suoritus tässä. Oikeastaan me luettaisiin täältä vielä erilaiset checklistit paremmista vielä täältä, että kävijöille on kerrottu, että on menossa laskuun autotraston valutussa asennossa. Niin memo katsotaan, täällä on kaikki. Tää varoittaisi kyllä meitä sitten, jos meillä ei olisi telinen alhaalla tai jotain. Mutta silti tärkeimmät katsotaan vielä listalla. Me ollaan menossa nyt alaspäin, joudut ostamaan. Bohan. Siellä on meikin näkyy enemmän punaista. Tää on hyvä asento, pidä tää asento. Tämmönen nokakulma on oikein. Tällä nattuu. Ihan aavistuksen voit laskea nattua alaspäin. Riittää. Erittäin hyvä. 100. Eli kohta tulee se 50, niin 50, 40, 30, 20, vielä taaksepäin. Hyvä, oikein hyvä. No. Sitten voidaan ottaa täältä reversia, niin vedät niitä vipuja taaksepäin. Katsotaan, spoilerin tuli ulos. Jalalla voit pitää keskellä rataa. Reverse green, autobreakki dieselissä toimii. Harvinaisen hyvä suoritus, mutta kuten huomaatte, niin se yllättää isossa koneessa, milloin rata tulee ja vastaan. Joo, näinpä. Eli meidän silmät on noin 14 metrin korkeudella silloin, kun päätelinen osuu jo kiintotiehensä. Se päätelinen on tuolla yli 30 metriä meidän maalla.